täällä nyt vähän lunta sataa, niin otetaan tämmönen taskulamppu vanhalla patterilla, mutta tää on semmonen vajaan kilometikkä. Ja täällä nyt taivalta tulee lunta, niin laitetaan nyt tonne valoa. Se on hieno varma, että laittaa ylös tämän valon, niin se näyttää tollaselta. Helvetisti lunta sata. Siisti. Tähtien sota. Ei näyttäisi niin hyvältä, kun lampun laittaa. Niin näin, tältä se näyttää, kun lunta tulee taivaalta. Ai, ai, ai. Ja sitten lasketaan. Valopiste tänne, niin se nyt, täällä nyt vaan sataa.